Hei! Mä teen pitkästä aikaa videota. Onko se pitkä? En mä tiedä. No kuitenkin. Eli mä teen tämän kuuluisen Blood Blaster-haasteen. No, haaste. Ja mulla on 3 eli Blood Blasteria ja siis mä otin nyt yhden. Mä en ottanut kaikkiin mitä niitä on, koska me käytiin tuurissa, ei tuurissa, eiku juu tuurissa, niin mä ostin sieltä. Mä vihdoin löysin nyt yhtiä, eli otetaan. Eli mulla on ensinnäkin näitä ihan perus näitä pikkusia niitä palloja, lemonia ja raspberry. Hieno englannin kieli. Sitten mulla on tämmönen gumstick. Mä oon joskus syönyt näitä. Tämmönen. Ja sitten mulla on viimeisimpinä, jota en ole ikinä maistunut, tämmösiä brine shells. Miten nää teet? Mitä nää teet? Mene pois. Mene pois. Mene pois, mä teen videota. Eli joo, aloitetaan näistä. Eli siis mä teen nyt silleen tän, että mä niinku sille maistan, että miltä ne niinku maistuu ja sitten mä arvioin ne. Tämmösiä. Ei niinku 0–10 arvioin, hän kirpeydeltä. Ne ei oo yhtään niinku kirpeitä. 0. Onkin mun mielestä. 0. Sitten mä haluan maistaa tää gumstickia. Mä oon joskus maistanut. Joo, mä sanon sen gumsticki. Kiekki on tässä mun alhaalla. Mä maistan näitä viimeksi. Viime vuonna. Toi oli aika kirpeetä. Eli gumstick. Mä annan ehkä 5. Koska mä en muistanut, että se oli noin kirpeetä. Vieläkin maku. Viimeisimpänä, mutta ei tosiaankaan varmaan vähäisimpänä. Nää Brian Charles. Mä en ikinä maistanut näitä. Kaikki on varmaan kyllä, eikö ne ole maistanut niitä ikinä? Niin en ole maistanut ikinä. On tämmösiä palloja. Siis ne on ihan... No, mä ehkä 1, koska se päällä on suolaa. No kuitenkin. Kiitos, että katsotte videon. Nähdään ensi videossa. Se olisi. Moi!